Täällä tehdään persille kuorutettua porsaan filettä. Porsaan file on hyvin edullista lihaa ja hyvin vähän rasvaista. Ja nyt mä teen niin, että mä leikkaan tämän fileen sillä tavalla, että mä jätän tuon pienen saranan tuohon etureunaan, jonka jälkeen mä käännän sen näin kaksin kerron. Mä saan tämmöisen yhtenäisen fileen, niin se kypsyy vähän nopeammin tuolla uunissa. Sillä aikaa, kun liha ruskistuu tuossa pannulla, niin tehdään se kuorute. Eli otetaan ranskalaista sinappia, tai oikeastaan tämä ei ole varsinainen kuorute vielä, vaan tämä, mikä sivellään tuohon pintaan. Suolaa ja vähän pippuria. Ja sitten sitruunan mehua vielä saada hyvä raikkautta tuohon mukaan. Ja kun lihan kauttaalta on ruskistettu, levitetään tämä seos tähän pintaan, jonka jälkeen lähdetään tekemään sitä varsinaista hyvää leipäkuorutetta. Nyt tehdään se leipäkuorute siihen pintaan, eli mulla on ihan normaalia paahtoleipää täällä, pari viipaletta ja hyvin monen reunatkin, että ei tarvitse ottaa pois. Pari kynttä valkosipulia ja sitten se reilu määrä tuosta persiljaa. Hiukan laitan myöskin tänne suolaa. Ja tämän jälkeen sitten pistetään koneet laulamaan. Noin, nyt on hyvin sekoitettu tämä osa. Lisätään joukko vielä 1,5 desiä juustoraastetta. Ja nyt jos te haluaisitte oikein hyvän kuorrutetahnan tästä tehdä, niin lisätkää vielä yksi keltuaine ja laittaa vaikka kasvisten päälle. Tulee tosi hieno, hyvänmakuinen kuorrute. Lisäkkeenä fileillä on perunaparsakaaligratiini ja se otettiin tuonne uuniin vähän siinä kypsennyksen loppuvaiheessa. Tomaattisipulisalaatti ja pikkasen öljyä, erittäin hieno ateria on valmis. Huomenna tehdään maksaa, vähän oikeastaan ihan liian aliarvostettu raaka-aine. Onneksi päästään huomenna sitä tekemään. Nähdään silloin, moi moi!